Oppitunti 1. Työ- ja perhe-elämän tasapaino. Huomenta Anna, kuinka onnistut yhdistämään työn ja henkilökohtaisen elämän näinä päivinä? Hei John, se on vähän haastavaa, mutta löydän tapoja saada se toimimaan. Entä sinä? Yritän asettaa selkeät rajat. Sammutan työilmoitukset aukioloaikojen jälkeen. Se on fiksua. Olen alkanut ajoittaa minun aikaa e-kalenteriini. Se auttaa minua latautumaan. Hieno idea. Mitä teet minun aikana? Nautin lukemisesta tai kävelystä. Se on virkistävää. Miten vietät seisonta-aikasi? Tykkään katsoa dokumentteja. Ne ovat hauskoja ja informatiivisia samaan aikaan. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Täytyy katsoa muutama dokumentti. Onko suosituksia? Katsoin äskettäin yhden avaruustutkimuksesta. Se oli mieleenpainuva. Oppitunti 2. Suosikkiruokalaji. Hei Anna, mikä on suosikkiruokasi? Hei John, rakastan kaikkea mausteista. Meksikolainen ruoka on suosikkini. Entä sinä? Olen suuri italialaisen keittiön ystävä. Pastaruot ovat vain parhaita. Italialainen ruoka on herkullista. Onko sinulla suosikkipastaruokaa? Rakastan spagetti carbonaraa. Kermainen kastike on vastustamaton. Mikä on sinun meksikolainen ruokalajisi? Tacos, ehdottomasti. Tykkään lisätä paljon salsaa ja guacamolea. Kuulostaa herkulliselta. Oletko koskaan kokeillut tehdä niitä kotona? Kyllä, minulla on. On hauskaa kokeilla eri ainesosia. Teetkö italialaista ruokaa? Kyllä minä. Nautin kotitekoisen pizzan tekemisestä tuoreilla täytteillä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Meidän pitäisi pitää ruoanlaittoilta ja jakaa reseptimme. Hieno idea. Olisi hauskaa tutustua erilaisiin keittiöihin yhdessä. Oppitunti 3. Auton hoitokeskustelut. Hei Anna, kiva kuulla, että sait autosi kuntoon. Kenelle mekaanikolle menit? Hei John, kävin Davis Auto Repairissa. He tekivät upeaa työtä. Se on hienoa. Mitä ongelmia sinulla oli autosi kanssa? Jarrut pitivät outoa ääntä ja korjasivat sen nopeasti. Vihaan kun näin tapahtuu. Selittivätkö he mikä oli vialla? Kyllä, he sanoivat, että se oli vain pieni säätö. On hienoa, että meillä on luotettava mekaanikko. Täysin. Odotan aina suosituksia. Onko sinulla koskaan ollut huonoja kokemuksia? Kerran menin paikkaan, jossa minulta veloitettiin liikaa yksinkertaisista korjauksista. Se on turhauttavaa. Vertailen aina hintoja ennen päätöksentekoa. Oppitunti 4. Suunnittelu eteenpäin. Hei Anna, entä tapaaminen kello 13? Sen pitäisi antaa meille riittävästi aikaa valmistautua. Hei John, 13.00 kuulostaa hyvältä. Mihin meidän tulee valmistautua? Meidän on viimeisteltävä esityksemme kokousta varten. Oletko aloittanut oman osasi? Kyllä, olen piirtänyt tiani. Minun täytyy vain kiillottaa ne. Entä sinun?
Olen myös melkein valmis. Minun täytyy vain lisätä hieman visuaalista sisältöä. Pitäisikö meidän mielestäsi harjoitella yhdessä? Ehdottomasti. Harjoittelu auttaa meitä tuntemaan itsevarmuutta. Missä meidän pitäisi tavata? Entä kahvila kadun varrella? Se on hiljainen ja siinä on hyvää kahvia. Täydellinen. Voin tuoda kannettavan tietokoneeni. Tapaammeko vähän aikaisemmin ottamaan drinkin? Varma. Tavoittelemme siis kello 12.30. Se antaa meille aikaa asettua. Oppitunti 5. Koulurutiini. Huomenta Anna, mikä on aamurutiinisi ennen koulua? Hei John, puen vaatteet päälleni ja syön nopean aamiaisen. Entä sinä? Yleensä pääsen koulubussiin aamiaisen jälkeen. Aina on kiire. Ratsastan kouluun veljeni kanssa. Juttelemme kursseistamme. Mitä opiskelet? Luokassani on matematiikkaa ja luonnontieteitä. Matematiikka on haastavaa, mutta mielenkiintoista. Pidän myös tieteestä. Opimme ekosysteemejä tällä termillä. Se kuulostaa kiehtovalta. Onko sinulla koulussa suosikkiaiheita? Rakastan historiaa. Menneisyyden oppiminen on niin jännittävää. Entä sinä? Pidän kirjallisuudesta. Erilaisten tarinoiden lukeminen avaa uusia maailmoja. Oppitunti 6. Pakene arkea. Hei Anna, tarvitsen todella tauon hälinästä. Hei John, ymmärrän täysin. Haluan paeta paikkaan, jossa on rauhallista. Täsmälleen. Millaista paikkaa ajattelet? Jossain luonnon keskellä, ehkä mökkijärven rannalla. Entä sinä? Haluaisin rantakohteen. Aaltojen ääni on niin rauhoittavaa. Se kuulostaa täydelliseltä. Onko sinulla jokin tietty paikka mielessä? Ajattelen pientä saarta. Olisi kiva katkaista yhteys hetkeksi. Olen samaa mieltä. Digitaalinen detox voisi todella auttaa lataamaan mieltämme. Ehdottomasti. Meidän pitäisi suunnitella yhteinen pako jonain päivänä. Se olisi niin hauskaa. Oppitunti 7. Seikkailun ostaminen. Hei Anna, en malta odottaa, että pääsen ostoksille ja valmistaudun seikkailuun. Hei John, minä myös. Mitä aiot ostaa? Tarvitsen uudet vaelluskengät ja repun. Entä sinä? Etsin kameraa, jolla ikuistan kaikki kauniit hetket. Hieno idea. Onko sinulla jokin tietty malli mielessä? Ajattelen kompaktia, jota on helppo kuljettaa mukana. Oletko katsonut kaupat? Kyllä, löysin myymälän, josta on hyviä arvosteluja. Meidän pitäisi mennä yhdessä. Kuulostaa hauskalta. Voimme vertailla hintoja ja auttaa toisiamme valinnassa. Täsmälleen. Lisäksi on aina mukavampaa tehdä ostoksia ystävän kanssa. Varmasti. Tehdään lista kaikesta, mitä tarvitsemme ennen kuin lähdemme. Hyvä suunnitelma. Näin emme unohda mitään tärkeää. Oppitunti 8. Toimintojen ajoittaminen. Hei Anna, halusin viitata suunnitelmiimme.
Onko meillä vastaanotossa aikataulu tapahtumallesi? Hei John, kyllä, tarkistin aiemmin. Heillä on kaikki järjestetty. Se on hienoa. Mihin aikaan ensimmäinen toiminta alkaa? Se alkaa kello 10. Meidän pitäisi saapua hieman aikaisemmin sovittuaksemme. Samaa mieltä. Tykkään olla täsmällinen. Mitä aktiviteetteja odotat? Olen innoissani valokuvaustyöpajasta. Entä sinä? En malta odottaa vaellusmatkaa. Uusien polkujen tutkiminen on aina jännittävää. Kyllä, se on. Ja maisemat ovat upeat valokuvaukseesi. Ehdottomasti. Varmistamme, että meillä on kaikki varusteet valmiina edellisenä iltana. Oppitunti 9. Tutkimustaidot. Hei Anna, kuinka meistä voi tulla aktiivisia ja tehokkaita tutkijoita luokissamme? Hei John, mielestäni se alkaa oikeiden kysymysten esittämisestä. Mitä mieltä olette? Täysin. Selkeiden kysymysten esittäminen johtaa parempiin tutkimustuloksiin. Myös luotettavien lähteiden käyttö on tärkeää. Meidän on arvioitava löytämämme tiedot. Oikein. On tärkeää tehdä ero uskottavien ja ei-uskottavien lähteiden välillä. Onko sinulla vinkkejä opiskelijoiden vaikeiden kysymysten käsittelemiseen? Vaikeiden kysymysten käsittelyssä aion pysyä rauhallisena ja ajatella ennen vastaamista. Se on hyvä strategia. Hetken käyttäminen voi auttaa meitä antamaan harkitun vastauksen. Kyllä. Ja se osoittaa opiskelijoille, että ajatteluun kannattaa ottaa aikaa. Täsmälleen. Kriittisen ajattelun kannustaminen on tehokkaan oppimisen avain. Otetaan nämä ideat käyttöön seuraavalla oppitunnillamme. Oppitunti 10. Luokkahuoneen haasteiden hallinta. Hei Anna, mitä mieltä olet luokkahuonehaasteiden hallinnasta? Hei John, on ehdottomasti tärkeää, että strategiat ovat paikoillaan. Mitä ehdotat? Uskon, että vahvojen suhteiden luominen opiskelijoiden kanssa voi auttaa. Heidän täytyy tuntea olonsa mukavaksi. Täysin. Kun opiskelijat luottavat meihin, he sitoutuvat todennäköisemmin. Mielestäni on myös ratkaisevan tärkeää asettaa selkeät odotukset alusta alkaen. Kyllä, se auttaa luomaan rakenteellisen ympäristön. Miten käsittelet häiriöitä? Häiriöiden varalta yritän käsitellä niitä rauhallisesti ja ohjata keskittymistä. Se on fiksu lähestymistapa. Miellyttävänä pysyminen on hyvä esimerkki. Täsmälleen. Uskon positiiviseen käyttäytymiseen kannustamiseen. Entä vaikeita aiheita? Mielestäni on hyödyllistä luoda turvallinen keskustelutila. Se rohkaisee avoimuuteen. Hieno pointti. Jaetaan nämä tekniikat myös kollegoillemme. Oppitunti 11. Globaalit ongelmat. Hei Anna, on hälyttävää, kuinka he ruokkivat kauhun fanaattisuutta ja piinaavat miljoonien elämää murtuneissa valtioissa ympäri maailmaa. Hei John, olen täysin samaa mieltä. On sydäntä särkevää nähdä vaikutus viattomiin ihmisiin. Mikä mielestäsi aiheuttaa tällaisen ääriliikkeiden? Uskon, että koulutuksen ja mahdollisuuksien puutteella on suuri rooli. Ihmiset kääntyvät usein radikaalien ryhmien puoleen epätoivosta. Tuossa on järkeä.
Koulutukseen pääsy voi vahvistaa yksilöitä ja auttaa heitä löytämään parempia polkuja. Täsmälleen. Rauhan ja ymmärryksen edistäminen on välttämätöntä. Oletko lukenut artikkeleita aloitteista, jotka auttavat tällä alalla? Kyllä, luin yhteisöohjelmista, jotka keskittyvät nuorten osallistumiseen. He pyrkivät tarjoamaan vaihtoehtoja väkivallalle. Nämä aloitteet ovat tärkeitä. On rohkaisevaa nähdä ponnisteluja. Mitä ihmiset voivat mielestäsi tehdä auttaakseen? Tietoisuuden lisääminen ja rauhaa edistävien järjestöjen tukeminen voivat vaikuttaa asiaan. Jokaisella pienellä on merkitystä. Täysin. Yhteinen toiminta voi johtaa merkittäviin muutoksiin yhteisössämme ja sen ulkopuolella. Oppitunti 12. Vinkkejä aloittelijoille. Huomenta Anna, se on vaikuttavaa. Onko vinkkejä aloittelijoille, jotka haluavat parantaa taitojaan? Hei John, totta kai. Harjoittele säännöllisesti ja ole kärsivällinen itsesi kanssa. Edistyminen vie aikaa. Hieno neuvo. Kuinka usein suosittelet harjoittelua? Ihannetapauksessa päivittäinen harjoittelu auttaa rakentamaan johdonmukaisuutta. Jopa lyhyet istunnot voivat olla tehokkaita. Se on toteutettavissa. Entä tavoitteiden asettaminen? Pienten, saavutettavissa olevien tavoitteiden asettaminen pitää sinut motivoituneena. On palkitsevaa nähdä edistystä. Pidän siitä ajatuksesta. Onko sinulla erityisiä tavoitteita, joiden eteen työskentelet? Keskityn kirjoitustaitojeni parantamiseen. Yritän kirjoittaa vähän joka päivä. Se on upea maali. Minun pitäisi tehdä jotain vastaavaa parantaakseni viestintätaitojani. Ehdottomasti. Työsi jakaminen muiden kanssa voi myös antaa arvokasta palautetta. Pidän sen mielessä. Kavereiden rohkaisu voi olla todella motivoivaa. Oppitunti 13. Neuvottelustrategiat. Hei Anna, positiivisen ilmapiirin luominen neuvotteluillemme on ratkaisevan tärkeää. Hei John, olen täysin samaa mieltä. Hyvä ilmapiiri voi johtaa tuottavampiin keskusteluihin. Mitkä ovat mielestäsi positiivisen ympäristön avaintekijöitä? Aktiivinen kuuntelu ja kunnioitus ovat tärkeitä. Jokaisen tulee tuntea itsensä kuulluksi ja arvostetuksi. Täsmälleen. Myös rauhallisen käytöksen ylläpitäminen voi auttaa lievittämään jännitteitä. Kyllä. On tärkeää keskittyä ratkaisuihin ongelmien sijaan. Samaa mieltä. Näitä periaatteita noudattamalla voimme varmistaa onnistuneemman neuvotteluprosessin. Ehdottomasti. Uskon, että yhteisen pohjan löytäminen voi myös vahvistaa asemaamme. Se on hieno pointti. Yhteisten kiinnostuksen kohteiden löytäminen voi edistää yhteistyötä. Oppitunti 14. Historialliset näkökulmat. Hei Anna, oletko koskaan ajatellut mielikuvaa ihmisistä, jotka asuivat ja työskentelivät Mississippijoen varrella? Hei John, kyllä. On kiehtovaa pohtia heidän jokapäiväistä elämäänsä ja kamppailuaan. Mikä erottuu sinusta? Yhteisöjen sitkeys ja henki ovat vaikuttavia. He kohtasivat monia haasteita, mutta menestyivät edelleen. Täysin. Joki oli heille sekä voimavara että haaste. Miten se muokkasi heidän kulttuuriaan?
Se vaikutti heidän talouteensa ja elämäntapaansa yhdistäen heidät kauppaan ja matkustamiseen. Ehdottomasti. Musiikki, ruoka ja perinteet heijastavat myös alueen rikasta historiaa. Haluaisin tietää lisää siitä, miten nämä elementit ovat kehittyneet ajan myötä. Minä myös. Paikallisen historian tutkiminen voi tarjota arvokkaita näkemyksiä heidän kokemuksistaan. Aiotaan lukea kirjoja tai katsoa dokumentteja aiheesta. Oppitunti 15. Matkalogistiikka. Hei Anna, jos haluat tutustua maaseutuun, voit mennä bussilla tai junalla lähimpään kaupunkiin ja vuokrata sitten auton liikkuaksesi. Hei John, kuulostaa hienolta suunnitelmalta. Kauanko kestää päästä kaupunkiin bussilla? Se kestää yleensä noin 2 tuntia. Maisemat ovat upeita matkan varrella. Mukava. Auton vuokraaminen lisää joustavuutta. Tiedätkö, mitä vuokrayrityksiä on tarjolla? Kyllä, asemalla on muutama vaihtoehto. On parasta varata etukäteen, varsinkin sesonkiaikana. Hyvä idea. En haluaisi jäädä tutkimatta. Missä paikoissa suosittelet käymistä? Lähistöllä on upeita kansallispuistoja ja viehättäviä pieniä kyliä. Se kuulostaa täydelliseltä. Tykkään uppoutua luontoon ja paikalliseen kulttuuriin. Minä myös. Meidän pitäisi suunnitella matkareittimme yhdessä saadaksemme matkasta kaiken irti. Oppitunti 16. Johtamisstrategiat. Huomenta Anna, olen miettinyt tehokkaita johtamisstrategioita. Onko sinulla ideoita? Hei John, kyllä. Yksi tärkeä strategia on saada tiimi mukaan päätöksentekoon. Se nostaa moraalia. Samaa mieltä. Työntekijöiden voimaannuttaminen voi johtaa parempiin tuloksiin. Mitä jos keskustelemme tästä tiimimme kanssa? Se on hieno idea. Heidän panoksensa kerääminen voi tarjota arvokkaita oivalluksia. Mitä aiheita meidän tulisi käsitellä keskustelussamme? Voisimme keskittyä ajankohtaisiin haasteisiin ja pohtia ratkaisuja yhdessä. Täydellinen. Näin jokainen tuntee olevansa mukana prosessissa ja siihen on panostettu. Täsmälleen. Lisäksi se rohkaisee yhteistyöhön ja vahvistaa tiimidynamiikkaa. Odotan innolla, kuinka nämä strategiat parantavat työnkulkuamme. Oppitunti 17. Mindfulness-käytännöt. Hei Anna, oletko koskaan yrittänyt aloittaa vain muutaman minuutin mindfulnessilla joka päivä? Hei John, kyllä. Se on loistava tapa helpottaa harjoittelua. Mihin keskityt? Tykkään keskittyä hengittämiseen. Se auttaa selventämään mieltäni ja vähentämään stressiä. Se on hyvä lähestymistapa. Minusta on hyödyllistä asettaa joka päivä tietty aika mindfulnessille. Ehdottomasti. Johdonmukaisuus helpottaa tavan kehittymistä. Kuinka kauan yleensä harjoittelet? Aloitan 5 minuutista ja lisään sitä vähitellen. Entä sinä? Aloitin vain 3 minuutilla ja tähtää nyt 10. On hämmästyttävää, kuinka paljon se auttaa. Se todella on. Jaetaan vinkkejä, kuinka pysyä motivoituneena harjoittelussamme. Oppitunti 18. Kasvupotentiaali. Huomenta Anna, oletko miettinyt,
kuinka voimme korostaa kasvupotentiaaliamme tulevassa tapaamisessa. Hei John, ehdottomasti. Uskon, että saavutustemme esittely auttaa. Samaa mieltä. Mainitsen laajentumissuunnitelmamme ja positiivisen vaikutuksen yhteisöömme. Se on hieno pointti. Menestystarinoiden esille tuominen voi herättää luottamusta. Täsmälleen. Meidän tulee myös keskustella tulevaisuuden tavoitteista ja siitä, kuinka aiomme saavuttaa ne. Kyllä. Selkeiden tavoitteiden asettaminen osoittaa sitoutumisemme kasvuun. Uskon, että se resonoi hyvin yleisömme kanssa. Täysin. Valmistellaan visuaalisia materiaaleja esityksemme tueksi. Hyvä idea. Visuaaliset ominaisuudet voivat tehdä kohdistamme kiinnostavampia ja mieleenpainuvampia. Oppitunti 19. Työn pätevyys. Hei Anna, onko mielestäsi reilua tehdä työtä, vaikka muut ihmiset olisivat paljon pätevämpiä siihen työhön? Hei John, tämä on vaikea kysymys. Joskus kyse voi olla kokemuksen hankkimisesta, eikö niin? Totta. Mielestäni jokainen ansaitsee mahdollisuuden todistaa itsensä, vaikka he eivät olisikaan pätevimpiä. Täsmälleen. Lisäksi erilaiset näkökulmat voivat tuoda uusia ideoita pöytään. Kyllä. Tietenkin me kaikki haluamme auttaa tiimiämme menestymään. Kyse on yhteistyöstä. Olen samaa mieltä. Vähemmän kokeneiden jäsenten kannustaminen voi johtaa kaikkien mukana olevien kasvuun. Oletko koskaan ollut tilanteessa, jossa sinun on täytynyt edetä alipätevyydestä huolimatta? Kyllä, ehdottomasti. Se oli haastavaa, mutta opin paljon. Entä sinä? Sama täällä. Se pakotti minut kehittämään taitoja, joita en tiennyt omaavani. Oppitunti 20. Turvatarkastuspisteet. Hei Anna, näitkö uuden turvatarkastuspisteen sisäänkäynnillä? Hei John, kyllä. Se on varsin havaittavissa. Luuletko sen lisäävän turvallisuutta? Täysin. On tärkeää varmistaa kaikkien turvallisuus julkisilla paikoilla. Olen samaa mieltä. Se voi kuitenkin olla epämukavaa. Oletko kokenut pitkiä jonoja? Kyllä, olen. Mutta mielestäni se on välttämätön varotoimenpide. Mitä ajatuksia sinulla on? Mielestäni se on hyvä tasapaino turvallisuuden ja mukavuuden välillä. Oikein. On tärkeää tuntea olonsa turvalliseksi ja samalla päästä paikkoihin helposti. Täsmälleen. Ehkä he voivat parantaa prosessia minimoidakseen odotusajat. Se olisi ihanteellista. Tehokas tietoturva voi olla suuri merkitys kaikille. Oppitunti 20. Ajankohtaista. Huomenta Anna, kuulitko kaupungissamme viimeaikaisista mielenosoituksista? Hei John, kyllä. Siitä on uutisoitu kaikkialla. Mitä mieltä olet heistä? Mielestäni on tärkeää, että ihmiset ilmaisevat mielipiteensä. Protestit voivat saada aikaan muutoksia. Täysin. Se on tapa, jolla yhteisö voi ilmaista huolensa. Tiedätkö, mitä erityisiä asioita he vastustavat? Uskon, että kyse on pääasiassa sosiaalisesta oikeudenmukaisuudesta ja ympäristöpolitiikasta. Nämä ovat kriittisiä asioita. On innostavaa nähdä ihmisten kokoontuvan yhteen asian eteen.
Kyllä, yhtenäisyys yhteisössä voi olla voimakasta. Oletko harkinnut osallistumista? En ole vielä päättänyt, mutta harkitsen sitä. Se voi olla hyvä oppimiskokemus. Oppitunti 22. Matkailun perusasiat. Hei Anna, mitä asioita et koskaan unohda pakkaessasi matkalle? Hei John, ehdottomasti kannettava laturi. Se on hengenpelastaja matkoilla. Hieno idea. Entä niskatyyny mukavuuden lisäämiseksi pitkillä matkoilla? Täysin. Niskatyynyllä on valtava ero lennoilla tai autoilla. Mitkä muut esineet ovat mielestäsi pakollisia? Pakkaan aina uudelleen käytettävän vesipullon. Nesteytys on niin tärkeää. Hyvä soitto. Välipalat ovat välttämättömiä myös pitkillä matkoilla. Mikä on lempimatkaruokasi? Rakastan polkusekoitusta. Se on terveellistä ja helppo kuljettaa mukana. Entä sinä? Pidän enemmän granolapatuista. Ne ovat nopeita ja antavat minulle energiaa, kun tarvitsen sitä. Oppitunti 23. Asiakasyhteydet. Hei Anna, oletko koskaan ajatellut kuinka tärkeää on säilyttää positiivinen asiakassuhde? Ehdottomasti, John. Se voi todella luoda tai rikkoa liiketoiminnan. Mikä on mielestäsi hyvän suhteen avain? Uskon, että viestintä on välttämätöntä. Asiakkaiden ajan tasalla pitäminen osoittaa, että arvostamme heidän aikaansa. Se on totta. Säännölliset päivitykset voivat estää väärinkäsityksiä. Kuinka usein meidän pitäisi mielestäsi ottaa yhteyttä? Sanoisin vähintään kerran viikossa, riippuen projektin vauhdista. Entä valitusten käsittely? Valitusten nopea käsittely on elintärkeää. Se osoittaa, että välitämme heidän kokemuksestaan. Mikä on lähestymistapasi? Yritän ensin kuunnella ja sitten tarjota ratkaisuja. On tärkeää saada heidät tuntemaan itsensä kuulluiksi. Täsmälleen. Empatialla on valtava rooli. Pitäisikö meidän mielestäsi mukauttaa vuorovaikutustamme? Ehdottomasti. Niiden nimien käyttäminen ja yksityiskohtien muistaminen on valtava ero. Oikein. Se lisää persoonallisuutta. Oletko koskaan käyttänyt seurantatutkimuksia? Kyllä, ne voivat antaa arvokasta palautetta. Se auttaa meitä myös parantamaan palveluitamme. Varmasti. Asiakkaiden sitouttaminen projektin jälkeen voi pitää suhteen vahvana. Miten yleensä seuraat? Lähetän kiitos-sähköpostin ja pyydän heidän ajatuksiaan työstämme. Se avaa oven tuleville projekteille. Oppitunti 24. Paikalliset herkut. Huomenta Anna, oletko kokeillut uusia paikallisia ruokia lähiaikoina? Kyllä, söin eilen upeimmat takot. Entä sinä? Löysin upean sushipaikan. Siinä oli niin tuoretta kalaa. Kuulostaa herkulliselta. Rakastan sitä, kuinka paikallinen keittiö heijastelee kulttuuria. Mitä meidän pitäisi mielestäsi kokeilla seuraavaksi? Entä tutkia katuruokaa? Se on usein aidoin. Hieno idea. Katukauppiailla on yleensä ainutlaatuisia reseptejä. Onko sinulla suosikkeja? Nautin todella Banh Mi voileipistä. Makujen yhdistelmä on uskomaton.
Olen kuullut, että ne ovat mahtavia. Haluaisin kokeilla yhtä. Mikä on sinun suosikkisi paikallisessa ruuassa? Mielestäni se on kokemus, syöminen siellä, missä paikalliset syövät, on aina hauskaa. Kyllä. Ja se tuntuu olevan enemmän yhteydessä yhteisöön. Oletko kokeillut jälkiruokia? Oi, ehdottomasti. Paikalliset leivonnaiset ovat täällä taivaallisia. Olen myös suuri jälkiruokien ystävä. Meidän pitäisi järjestää ruokakierros pian. Kuulostaa herkulliselta suunnitelmalta. Uusien makujen tutkiminen on aina jännittävää. Oppitunti 25. Trooppiset seikkailut. Hei Anna, oletko koskaan harkinnut trooppista lomaa? Kyllä, rakastan ideaa. Rannat ja luonto ovat niin virkistäviä. Onko erityisiä suosituksia? Jos rakastat rantoja, Havaiji on upea. Maisemat ovat henkeä salpaavat. Olen aina halunnut käydä. Mitä aktiviteetteja suosittelette siellä? Snorklaus on pakollinen. Meren elämä on elinvoimaista ja monipuolista. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Nautin myös vesiurheilusta. Entä vaellus? Täysin. Siellä on kauniita polkuja, joista on uskomattomat näkymät. Haluaisin tutustua vesiputouksiin. Onko sinulla suosikki vaelluspaikka? Kalalaon reitti on unohtumaton. Se on haastavaa, mutta jokaisen askeleen arvoista. Kuulostaa seikkailulta. Entä paikallinen keittiö, kun olemme siellä? Kokeile ehdottomasti pokekulhoja. Ne ovat tuoreita ja täynnä makua. Nam. En malta odottaa, että pääsen kokemaan myös paikallista kulttuuria. Se on parasta, uppoutua paikalliseen elämäntyyliin. Oppitunti 26. Kulinaarisia kokemuksia. Hei Anna, oletko tutkinut uusia ruokia viime aikoina? Kyllä, kokeilin hämmästyttävää intialaista ruokaa. Mausteet olivat uskomattomia. Intialainen keittiö on täynnä makuja. Rakastan monipuolisuutta. Mitä ruokia kokeilit? Minulla oli voita kanaa ja valkosipulia. Ne olivat herkullisia. Hienoja valintoja. Nautin erilaisten paikallisten ruokien kokeilemisesta. Mitä muita ruokia suosittelette? Taimaalainen ruoka on myös upeaa. Makean ja mausteisen tasapaino on täydellinen. Olen samaa mieltä. Mikä on suosikki thairuokasi? Rakastan todella pattaita. Se on niin tyydyttävää. Entä sinä? Olen vihreän karrin ystävä. Se on rikas ja aromaattinen. Meidän pitäisi ehdottomasti kokeilla näiden ruokien valmistamista yhdessä. Se olisi hauskaa. Ruoanlaitto voi olla loistava tapa oppia eri kulttuureista. Täysin. Lisäksi voimme nauttia tuloksista yhdessä. Mitä muuta meidän pitäisi mielestäsi tutkia? Ehkä ruokafestivaali. Se on loistava tapa maistella useita makuja kerralla.